Tämäkö oikein täys? Joo. 7, nyppy vasen laita 100, vasen täys 100, vasen eri miinus. Toistan, vasen täys 100, vasen eri miinus. 7, vasen täys, oikea eri. Jatkuu vasen eri, 100. Vasen täys, 100. Vasen täys 5, pitkä oikea eri, 150. Toistan, pitkä oikea eri, 150. Nyppy oikea laita, 150. Vasen eri, jatkuu oikea täys, 100. Toistan, vasen eri, jatkuu oikea täys, 100. Oikea täys 7. Oikea täys 100, pitkä vasen eri miinus. Toistan, oikea täys 100, pitkä vasen eri miinus, 150. Oikea täys 5, vasen täys 5, nyppy keskeltä 100. Toistan, vasen täys 5, nyppy keskeltä 100. Joo. Vasen eri, 150. Oikea eri. Toistan, oikea eri 300. Taas vähän sisään. Joo. Oikea eri miinus 100. Toistan, oikea eri miinus 100. Vasen laita jatkuu oikea täys miinus 100. Vasen täys 100. Oikea täys 200. Vasen täys miinus jatkuu oikea täys 150. Jatkuu oikea täys 150. Vasen täys jatkuu oikea laita 200. Pitkä vasen eri miinus 100. Toistan, pitkä vasen eri miinus 100. Oi. Ei toimiko kunnolla. Pitkä oikea eri miinus. Pitkä oikea eri miinus 100. Vasen täys 150. Nyppy oikea laita 7. Oikea täys miinus 7. Toistan, oikea täys miinus 7. Vasen täys 200. Toistan, vasen täys 200. Nyppy keskeltä 7. Oikea eri. Jatkuu vasen laita 100. Oikea eri. 7 oikea eri. Jatkuu vasen laita 100. Vasen täys 200. Oikea täys miinus 300. Oikea eri. Heti vasen eri miinus. Toistan, oikea eri. Heti vasen eri miinus. Jatkuu oikea laita. Jatkuu vasen eri. Toistan, jatkuu vasen eri 150. Oikea eri. Jatkuu vasen laita 5. Nyppy 5 oikea eri. Toistan, nyppy 5 oikea eri. Jatkuu vasen eri. Toistan, jatkuu vasen eri 150. Oikea täys 100. Vasen täys miinus 150. Vasen eri 7. Pitkä oikea täys miinus. Vasen eri. Joo. 7. Pitkä oikea täys miinus. Jatkuu vasen täys miinus. Jatkuu oikea täys. Tämä on vasen täys miinus. Jatkuu oikea täys 100. Vasen eri. Maali. Toistan, vasen eri. Maali. Oi. No mikä fiilis tästä? No tää oli vähän sellainen veto.